Näen, että siellä on semmoisia yhteisiä linkkejä. Molemmissa tehdään asioita, joita ei oikeastaan tietyllä tapaa ole ollut olemassa aikaisemmin. Tässä silleen tekee ohjelmistokehittäjän ja kuorinastajan hommia samanaikaisesti. Se, mikä tuli itsellä vähän yllätyksenä siinä vaiheessa, kun tuli taistelemaan, niin oli se, että ei hitto, että täällä on aika isoja nimiä rosterissa. Ja että vitsi pääsee tekemään softaa niille. Ja lisäksi tietää, että okei, että tämä ei ole nyt mikään niinku turha kikkari jossain palvelimen nurkalla, jota asiakas hädintuskin käyttää, vaan että sillä on merkitystä. Se saa tehdä laatu edellä ja rima on tällöin korkealla kyllä, mutta se ainakin itseä kyllä miellyttää. Käyttäjälähtöisyys design-työssä on oikeastaan kaiken A ja O, kun ollaan siinä niin kuin projektin alussa ja palvelumuotoillaan juttuja, niin haastatellaan käyttäjiä ja tehdään testausta jo siinäkin vaiheessa, että miten se palvelu muotoutuisi mahdollisimman hyväksi käyttäjille. On jotenkin semmoinen luottavainen olo, että tietää osaamansa jostain hommasta aika paljonkin, mutta sillä tietää, että silleen vitsi, nuo osaa enemmän, mutta se ei haittaa. Tietää, että on mahdollisuus oppia. Meillä on aika monipuolisia rooleja designereille tarjota, eli voi joko olla ihan full stack designer, joka tekee ihan sieltä palvelumuotoilun ensimetreiltä aina sinne koodiin suhteellisen pitkällekin asioita, tai sitten voi itse vähän painottaa jotain sellaista, jossa kokee, että on parhaimmillaan ja joka on kaikista luontevin itselle. Meillä hommat ei siirry sillä tavalla yhtäkkiä suunnittelijan pöydältä ilman mitään sinne devaajan pöydälle, vaan kyllä me sitten pyritään siihen, että matkan varrella futsitaan parhaat ratkaisut ihan yhdessä. Taistella ei ole tämmöisiä looseja, jossa on suunnittelijoiden loosi ja devaajien loosi. Joissain projektissa voi olla tarkoituksenmukaista, että se devaajan ja suunnittelijan välinen kommunikaatio on aika nopeasyklistä. Niin sitten siihen tuo huomattavaa hyötyä se, että istutaan vastakkain. Ja sitten voi silleen huikata, että hei, miten tämä homma meni?